Joo, hyvät varsinaissuomalaiset, olette nyt todella oikealla asialla käynnistäessänne kampanjaa Pestään nuori työelämään ja sitä kautta parempaan tulevaisuuteen. Ja olen ymmärtänyt, että tämä on erittäin laaja yhteistyöhanke siellä maakunnassa ja se on sen takia tärkeää, että te olette nyt käynnistämässä Suomen tulevaisuuden kannalta tärkeää hanketta siksi, että meillä ei ole varaa siihen tässä yhteiskunnassa, että nuoret ihmiset syrjäytyy koulutuksesta tai työstä ja sitä kautta sitten yhteiskunnastakin. Tämän vuoksi on äärettömän arvokasta, että myös siellä alueilla ja paikallisesti tartutaan nyt tähän haasteeseen ja nyt te laajalla pohjalla, erityisesti yrittäjät mukaan lukien, olette nyt ottaneet tämän yhteiskunnallisen haasteen vastaan. Valtio on tehnyt paljon nyt luodakseen puitteita sille, että nuorisotakuu voi toteutua. Sen idea on se, että me varmistamme, että kaikilla meidän maan nuorilla on mahdollisuus sekä koulutuspaikkaan tai harjoittelupaikkaan tai työpaikkaan tai työpajapaikkaan tai kuntouttavaan työhön niin, että kenenkään nuoren työttömyys ei pitkity yli 3 kuukauden. Meillä on nyt 37 000 alle 25-vuotiaista nuorta työttömänä, mutta meillä on myös sellaisia nuoria, noin 40 000, jotka eivät ole koulutuksessa, ei töissä, ei oikeastaan yhteiskunnassa mielessä kiinni vielä missään. Ja heidänkin polku täytyy rakentaa kohti koulutusta ja työtä. Nuorisotakuun idea on se, että me rakennamme paalun siihen 3 kuukauden työttömyyden kohdalle niin, että nuoret eivät joudu pitkittyvään työttömyyteen ja sitä kautta syrjäytymiseen. Tämän vuoksi ollaan lisätty toisen asteen koulutuksen paikkoja, jotta varmistettaisiin, että nuorilla on mahdollisuus päästä koulutukseen. Haasteita tälle alueelle toki riittää. Ja toiseksi me olemme nyt tehneet aika paljon töitä sen eteen, että yritykset voisivat tai kunnat tai yhteisöt palkata nuoria. Ja tämä väline, jolla me halutaan tukea nuorten työllistymistä, on se, että yritys, joka palkkaa nuoren työntekijän, voi saada noin 700 euron sanssi-rahan noin 10 kuukauden ajalta kuukaudessa ottaessaan nuoren työntekijän palkkalistoille. Eli me haastasimme nyt yrityksiä siihen, että annettaisiin nuorille näytön paikka ja tarjottaisiin heille se ensimmäinen työpaikka. Ja tämän lisäksi olemme lisänneet nyt oppisopimuskoulutusta ja myös parantaneet oppisopimuskorvauksia työnantajille tuntuvasti. Ja tämä sanssi-raha koskee koko oppisopimuskoulutuksen aikaa, ei vain 10 kuukautta. Tällä tavalla yhteiskunta on luonut puitteita sille, että me voitaisiin luoda edellytyksiä nuorten työlle pääsylle. Aika on haasteellinen, kun tämä yleinen työttömyys on aika korkea ja epävarmuus suurta. Mutta mä toivon, että ymmärrettäisiin sen merkitys, että nuorille työpaikka on investointi myös yrityksen tulevaisuuteen. Meillä käy joka vuosi tilanne, että nuoria ihmisiä tulee vähempi työelämään, kun toisesta päästä lähtee eläkkeelle. Ja tämän vuoksi on tärkeää, että myös nuoret saa sen elämän alun myöskin työn syrjästä kiinni. Ja tämä edellyttää juuri sitä, mitä te siellä teette. Alueella, paikallisesti, eri toimijoiden, yritykset mukaan lukien, tämmöisiä yhteisiä yhteiskunnallisia talkoita. Avataan yrityksien ovia, kerrotaan, että meillä on nuoria, ne haluaa töitä tai harjoittelupaikkoja ja tehdään tällainen oma osuutemme tässä talkoissa. Mä toivon, että tämä Pestään nuori-hanke saa hyvät siivet alleen ja sillä maakunnassa voidaan jonkun ajan päästä todeta, että tässä maakunnassa nuorilla on lisääntynyt koulutus ja työpaikat ja me täytämme tämän oma osuutemme siitä, että suomalaiset nuoret saavat hyvän tulevaisuuden eivätkä syrjäydy koulutuksesta ja työstä. Onnea matkaan!